Virtsasta tehtävien tutkimusten avulla saadaan tietoa erilaisista virtsarakon, virtsateiden ja munuaisten sairauksista. Pääsääntöisesti potilas ottaa itse näytteen. Virtsatieinfektioiden diagnostiikassa puhtaasti laskettu keskivirtsanäyte on osoitettu olevan huomattavasti tarkempi kuin esimerkiksi alkuvirtsasta otettu näyte. Bioanalyytikon tehtävä on ohjeistaa potilasta ottamaan oikeaoppisesti näyte. Bioanalyytikon täytyy varmistaa potilaalta, onko näytemateriaali aamun ensimmäistä virtsaa tai onko rakko aika vähintään 4 tuntia, jotta virtsa olisi tarpeeksi väkevöitynyttä. Hyvällä ja selkeällä ohjeistuksella edesautetaan näytteen laatua. Ennen näytteenottotilannetta potilas tulee tunnistaa pyytämällä 2 yksilöivää tunnistetietoa, kuten nimi ja henkilötunnus. Näyteastia tulee merkitä välittömästi näytteenottovälineen luovuttamisen yhteydessä potilaan läsnä ollessa. Ennen näytteenottoa potilas pesee ja kuivaa kädet huolellisesti. Naisten tulee levittää häpyhuulet ja pestä ulkosynnyttimet käsisuihkulla. Miesten tulee vetää esinahka taakse ja pestä terska käsisuihkulla. Lopuksi virtsaputken suu kuivataan kertakäyttöpyyhkeellä. Saippuaa tai desinfioivia aineita ei tule käyttää. Pesun jälkeen lasketaan hieman alkuvirtsaa WC-pyttyyn, jonka jälkeen kerätään keskivirtsaa keräisastiaan 2/3 astian tilavuudesta katkaisematta suihkua. Lopun virtsan voi laskea WC-pyttyyn. Virtsa siirretään näytteenottoastiasta säilöntäaineelliseen näyteputkeen heti näytteen antamisen jälkeen. Sekoita näyteputkea huolellisesti, käännellen ylösalaisin 8-10 kertaa, jotta säilöntäaine liukenee näytteeseen.